yli 70 vuotta vanha perinne jatkuu, kun tämä eduskunnan urheilukerhon lahjoittama jääkuningattaren kruunu saa uuden kantajan taitoluistelun naisten Suomen mestarista. Tervetuloa takaisin tänne Helsingin Pirkkolaan, jossa taitoluistelun SM-kilpailut huipentuvat parien ja naisten vapaa-ohjelmakilpailuihin. Selostamossa jatkavat Sara Honkavaara ja Mika Saarelainen. Tervetuloa mukaan. Taitoluistelun Suomen mestaruuskilpailut, naisten vapaa-ohjelma. Tämä on nyt se jännittävä kilpailu, jonka jälkeen kruunataan uusi Suomen mestari tuolla himoitulla kruunulla. Ja kirjaimellisesti kruunulla. Kyllä. Nyt jälleen liukuu siis lyhytohjelman jälkeen 8. sieltä perjantaina 18 vuotta täyttänyt Minja Peltonen. Hän edustaa Espoon jäätaitureita ja luisteli itsensä viime kaudella senioreiden pronssimitalille. Hiukan epäonnisen lyhytohjelman jälkeen nyt siis sieltä 8 vapaa-ohjelmaan. No niin, tänään se nähtiin. Hyppyyhdistelmä, joka eilen lyhytohjelmassa ei onnistunut. Kolmoisluts, kolmoisritti. Todella vaikea yhdistelmä. Siinä hieman lipsahtaa tuo ponnistus, mutta oikein kaunis kaksoisflippi siitä syntyy kolmoisflippin sijaan. Todella hyvä hyppytekniikka on Minja Peltosella. Kaksosaksel, oiler ja siihen perään vielä kaksoisflippi, kolmen hypyn yhdistelmä. Niitä saa naisten vapaa-ohjelmassa olla yksi tällainen kolmen hypyn yhdistelmä tai sarja. Lisää hyppy-yhdistelmiä ja vaikeita sellaisia kolmoisluts, siihen perään kaksoistulppi. Kolmoisritti. Sitä saatetaan ehkä katsoa vielä tuossa alastulon suhteen tämän ohjelman jälkeen. Liekö ihan täydet kolme kierrosta ilmassa? Salkkuvin alastulossakin hienoinen kysymysmerkki näistä täysistä kolmesta kierroksesta. Lisäksi vielä tuo epäonnistunut alastulo verottaa jonkin verran laatupisteitä, mutta kaksoisaksel on oikein hyvä. Komeita ovat kyllä Minja Peltosen vaikeuttavat tekijät tuossa viimeisessä yhdistelmäpiruetissa.
Ja nelostasoa sieltä odotellaan, ja nelostasohan sieltä tärähtää, niin kuin tuli. Juuri kuvaruudusta hävinnyt tulospalkki kertoo. Siinä tulospalkissa muuten nuo R-kirjaimet tarkoittavat sitä, että tekninen tuomaristo 1-3 on sanonut matkan varrella, että katsotaanpa vielä kerran. Eli ei siinä sanota mitään muuta kuin review, ja sitten kaikki tietävät, että okei, tätä katsotaan vielä. Koska haetaan oikeudenmukaista arviota, ei siis metsästetä virheitä, vaan nimenomaan haetaan oikeudenmukaista arviota. Ja tässä tapauksessa nyt kolmosritti, joka ehkä nähdään tässä hidastuksessakin, niin on aavistuksen vajaa alas tulossa ilmeisesti. Ja sitä nimenomaan katsotaan, että se, joka pyörii täydet 3 kierrosta, saa ne 3 kierroksen pisteet. Ja se, joka ei pyöri, menettää jonkin verran pisteitä, kun jokainen sadasosa lasketaan. Ja onneksi on tämä mahdollisuus, että arvioitsijat pääsevät näkemään nämä uudestaan vielä hidastettuna ja tarkkaan katsomaan sieltä näitä alastuloja. Mikäli sitten sinne jää hieman vajauksia, siellä voi olla varttia vaille, niin kuin nyt tässä nähdään tulospalvelusta. Se ritti jäi sinne varttiavaille, se tietää sitten pieniä laatupistevähennyksiä. Mutta kyllä oli upea tuo avauselementti, kolmoslutsi, kolmosritti. Minja Peltonen on tällä hetkellä ainoa Suomen naisista, joka tuon vaikeamman rittiyhdistelmän taitaa ja tekee kilpailussa. Ja itse asiassa yksi harvinaisista koko maailmassa. Kyllä. Näitä ei kovin usein näe. Erittäin vaikea ja vielä hyvälaatuisesti tänään suoritettu. Kiva oli nähdä Minjan onnistuvan, saada tuollainen ehjä kokonaisuus, vaikka nyt pieniä kauneusvirheitä tuonne alastuloihin mahtui. Tarkkaa työtä hän malttoi tehdä näissä pirueteissa, kaikki piruetit tuota vaikeinta tasoa 4. Jälleen kerran upea koreografia Sari Hakolalta ja erittäin hyvä musiikkivalinta Minja Peltoselle. Hän on tuollainen vähäeleinen esiintyjä, jolla on hyvä liuku, joten tykkäsin tästä. Jos tätä vielä esitetään tällä kaudella, niin toivoisin ehkä pientä tarkkuutta tuohon koreografiseen sarjaan, liikesarjaan. Se menee vähän läpiluisteluksi musiikillisesti, se on ihan kivasti sommiteltu, mutta kun sen tärkeä tehtävä on mennä musiikkiin, niin siihen ehkä sellainen pieni tarkennus. Mutta ykköseksi menee tässä vaiheessa ainakin vapaa-ohjelmassa. Ja totta kai se tarkoittaa myöskin sitä, että kun pisteet pannaan yhteen, niin saadaan 153-59 ja Minja Peltonen kärkeen. Naisten vapaa-ohjelmakilpailussa näemme seuraavaksi 17-vuotiaan Espoon jäätaitureita edustavan Pihla Bärimanin, joka oli 6. lyhytohjelmassa. Viime vuonna kisasi vielä junioreissa tässä Suomen mestaruuskisassa, nyt sitten ensimmäistä kertaa aikuisten sarjassa. Mask of Zorro, elokuvamusiikkia James Hornerilta. Pihla Bergman onnistui hienosti lyhytohjelmassa, ensimmäistä kertaa siis naisten tasolla Suomen mestaruuskilpailussa ja heti sijoitus 6. lyhytohjelman jälkeen. Ja nyt vahva aloitus, kolmois Lutz Euler, kaksoissalkulu 3 nytyn yhdistelmä. Kolmoisflip yhdistettynä kaksoistulppiin. Lentävä vaakapiruetti, vaikeat asentovariotiot ristiikkuna-asennossa. Sen jälkeen vielä tuo myllyulostulo. Näillä vaikeuttavilla asennoilla ja ulostuloilla, sisäänmenoilla kerrytetään näitä teknisiä vaikeustasoja. Kolmoisritti. Erinomaisesti tsempattu tuo alastulokaari. Se näytti jo vähän olkapäätasolla, että se lähtee pieleen, mutta hyvin korjattu. Valitettavasti hienoinen ajoitusvirhe tuossa kolmoisflipin lähdössä ja flippi jää kokonaan yksöiseksi.
kaksoisaksel, sen sijaan upea. Koreografisen liikesarjan päätteeksi kolmoissalkkovia tavoiteltiin, joka jää tällä kertaa nyt kaksoissalkko kaksoistumppiyhdistelmäksi. Hyvä tsemppi, kaksoisaksel kuitenkin pienillä alastulovirheillä. Taisi nyt Pihlabergman piikkasen kiirehtiä tuosta piruetista ulos. Viimeinen vaikeuttava tekijä oli nippanappa vajaat kaksi kierrosta. Ja tuo kaksi kierrosta, yhtäjaksoista kierrosta vaaditaan aina kuhunkin vaikeuttavaan tekijään. Tässä sitten taas piruetin ulostulossa hyvin tsempattu tuo viimeinen, nimenomaan viimeinen vaikeuttava tekijä, niin että päästäisiin tasolle 4, mutta se ei nyt tainnut ihan riittää. Sen verran hitaasti pyöritit niin tämän yhdistelmäpiruettiin, että sieltä jäi hiukan vaikeustasot uupumaan tänään muutamastakin piruetista Pihlabergmanin kohdalla, mutta hieno tsemppi joka tapauksessa. Uskoisin, että eilinen lyhytohjelman onnistuminen oli jo semmoinen jotenkin. Siitä tulee sitten semmoinen ekstra yrittäminen ehkä vapaa-ohjelmaan, että näkyykö tässä ehkä sitten sitä semmoista. Alku oli nimittäin aika nappi ja sitten pieni laskeutuminen tuonne loppuun. 4 minuuttia on pitkä aika. Ihan tässä lajissa, jossa tarvitaan räjähtävää voimaa nimenomaan näihin hyppyihin, sitten vaaditaan sitä liukua, polven käyttöä, sitkeyttä. Niin moniulotteinen laji ja monia eri taitoja vaativa on taitoluistelu. Ja se näkyy juuri näissä vapaa-ohjelmissa usein, koska se 4-minuuttinen on todella pitkä aika. Sitten kun otetaan maitohapot siihen vielä päälle, niin siinä ei sitten kyllä kunniankukko laula monessakaan kohtaa, kun jos jokin menee pieleen ja sitten tulee se väsymys. Tätä ei nyt tapahtunut suoranaisesti Pihlabergmanin kohdalla, mutta kyllä siinä semmoinen pieni juniori. Hiipuminen niin, kyllä juuri tuossa ohjelman puolen välin jälkeen kävi. Ja vielä ehkä se, että siinä on vielä vähän semmoinen juniorimaisuus näkyy. Hän on siis ensimmäistä kautta nyt sitä aikuisten sarjassa. Ihan loistavasti kyllä luistelee, ei siinä mitään, mutta sinne tulee nyt sitten niitä virheitä ja niitä helpotuksia nimenomaan näihin piruetteihin. Hän osaa nelostason piruetit, ihan varmasti. Kyllä. Mutta nyt on vähän sellaista, että hupsan saa. Ja se on aina sitten muutama kymmenys pois ja muutama kymmenys taas pois. Ja lopputulos on sitten se, että sinne ei sitten jääkään sitä maksimipistemäärää, jolla voitaisiin saavuttaa hyviä esimerkiksi palkintopalisijoja. Kyllä juuri näin on. Ja toki välillä täytyy sanoa se, että luistelijathan eivät automaattisesti aina tavoittele esimerkiksi pirueteissa sitä vaikeinta nelostasoa, saatika askelsarjan äärimmäisen vaikea edes rakentaa nelostasolle. Vaaditaan jo sen verran hyvää askelijakaaritaitoa, että nuoremmillekin luistelijoille tiedoksi, että välillä kannattaa ottaa se pykälää alempi tekninen taitotaso ja hakea sitä hyvää laatua. Aivan ehdottomasti. Olet puhunut. No, ennätyspisteitä tältä kaudelta ei olla nyt merkattu. Pihlabergman ei ole kansainvälisesti luistellut tällä kaudella, mutta 91,68 oli vapaa-ohjelmapisteet, kokonaispisteet 144,54. Taitoluistelun Suomen mestaruuskilpailut. Jännitys tiivistyy. Olemme siinä vaiheessa naisten vapaa-ohjelmaa, kun niin sanottu kuuma ryhmä ottaa vuoronsa jäällä. Siellä ensimmäisenä lyhytohjelman jälkeen 5. sijalta lähtevä Espoon jäätaitureita edustava 21-vuotias Linnea Seeder. Jännitys tiivistyy. Tämän ryhmän jälkeen kruunataan uusi Suomen mestari.
tuolla himoitulla kruunulla. Ja nyt sitten myös tietysti kamppaillaan näistä tulevista Euroopan mestaruuspaikoista. Views-yhtyeen musiikkia. Paljonkin jäällä nähtyä ja kuultua Exogenesis-teoksen kolmas osa. Lennokas on tuo ohjelman aloittanut kolmoissalkova, siihen perään kaksoistulppi. Hienoinen helpotus, ihan siisti yhdistelmä, mutta hienoinen helpotus. Suunniteltu. Kolmoistulppi, kaksoistulppi. Lähtökaarta varmasti ehkä katsotaan vielä jälkeenpäin. Pysyykö se ihan ulkokaarella, ulkoterällä, ennen piikin iskeytymistä jäähän, kuten Lutsin kuuluu? Ja nyt soolo kolmois Lutsia samat tarinat tuosta lähtökaaresta. Sen takia siellä nuo R-kirjaimet näkyvät jälleen. Katsotaan kerran vielä. Ai, harmi. Kolmoisritti. Tässä kaksi vaikeuttavaa tekijää samanaikaisesti. Eli tuo tavallaan tuollainen ristiikkuna-vaaka-asento ja sitten teränvaihto. Pyörimisteränvaihto sisäterälle. Salkko, jälleen lennokas, mutta se ei nyt valitettavasti nouse riittävän korkealle. Ja tuloksen näimme. Kaksoisakselista tulee yksöiskaksel. Jaa, mutta jännä nähdä, miten tekninen tuomaristo tulkitsee tuon, koska siinä linjaseiden oli jo lähdössä akseliin ja perui tuon lähdön tavallaan ja sitten hyppäsi kaksoisakselle oille yksöissalkkoyhdistelmän. Ja sitten kiireellä pitäisi tulla jo pois, ettei aikavähennystä ehtisi tulla. No se jää nyt sitten kyllä nähtäväksi. Tulee, kyllä se valitettavasti nyt tulee ja se sitten tietää nyt hiukan liian roimasti näitä vähennyksiä tuon kahden kaatumisvähennyksen takia. Näitä välillä sattuu sitten, kun niitä kaatumisia sinne vapaa-ohjelman sisälle sattuu, niin jäädään ikään kuin jälkeen sitten tuosta suunnitellusta koreografiasta ja sitten halutaan kuitenkin ottaa tuohon viimeiseenkin piruettiin nuo vaaditut vaikeustasot. Voi harmin paikka, tässä oli niin hyvä alku. Joo, tässä on paljon hyvää. Kyllä. Ja erityisen mainittavaa hyvää on tuo ihana olemus, joka Lina Sederillä on jäällä, että
meni sitten kuinka penkin alle tahansa, niin hän jollain lailla loistaa hymyilee positiivisesti. Aina. Ja nauttii selvästi luistelusta. Mielenkiintoinen musiikkivalinta hänelle minusta. Tämä on aika raskas tämä Musen teos. Ja sitten kun tämä lähtee tästä tavallaan kiihtymään, niin se ehkä vaatisi pikkasen ytyä enemmän. Että toi tuommoinen eteerinen ja kaunis sinällään, niin vaatii kyllä nyt sitten pikkasen enemmän voimaa tuohon musiikin tulkintaan. Mutta samalla kun sanon tuon, niin sanon, että jos jotkut osaavat, niin kyllä Linnan Seider kuuluu siihen joukkoon, joka osaa. Tänään oli vähän nyt alavireinen päivä. No alavireinen päivä loppuohjelman osalta. Alkuohjelman nähtiin loistavat, todella korkeat kolmoislutsit, jotka nyt sitten jälkitarkistuksen jälkeen hiukan tuo lähtökaari on flätti, niin sanotusti tasainen, ei aivan täysin tuolle taakse uloskaarelle. Mutta hän ei ehtinyt astua sinne kriittiselle eteen uloskaarelle. Juuri näin. Eli jos luistelija astuu tuolle eteen uloskaarelle ja esimerkiksi hyppyä ei tapahdu, niin se tulkitaan akselin lähdöksi. Ja silloin tavallaan yksi hyppyelementti on tuhlattu, jos sitä ei sitten lähdekään hyppäämään. Mutta hän ei, sä oot ihan oikeassa, hän ei ihan ehtinyt astua siihen. Että se hyppy alkaa tuosta eteen ulkokaarelta ja sitten tulee aksel. Joka tapauksessa on ihanaa nähdä Linnea Seider takaisin näillä Suomen mestaruusjäillä. Hän viime kaudella ei loukkaantumisten ja terveydellisten syiden takia sinne yltänyt. Nyt hän on takaisin vireessä. Pieniä sairasteluita tässäkin alle, joka nyt sitten näkyy jaksamisena tässä neliminuuttisessa. Vapaa-ohjelman pisteet 93-97. Nuo kaatumiset ja aikavähennys sitä nyt rokottaa. Kokonaispisteet 147 ja kokonaistilastossa nyt sitten toiselle sijalle. Mielenkiintoisesta tilanteesta lähdetään, sillä äsken jäällä käynyt Linnea Seider sai lyhytohjelmastaan täsmälleen samat pisteet kuin nyt seuraavaksi esiintyvä Oona Oonasvuori, mutta koska Oonalla tekniset pisteet olivat paremmat, oli hän neljäs lyhytohjelmassa. Oona Oonasvuori on lahjakas luistelija, 25-vuotias Alisa Drain valmennettava ja nyt sitten viime vuoden viitonen haluaa hänkin totta kai palkintopallille näissä Suomen mestaruuskisoissa. Giacomo Puccinin operamusiikki. Vahva alku näihin dramaattisiin alkusäveliin. Oona Oonasvuori. Kaksoisaksel kolmoistulppi yhdistelmä. Erinomaisesti musiikki. Jatkaa hyvää suorittamista teknisesti kolmoisluts, kaksoistulppi. Myös kolmoisflippi onnistuu ja perään tällä kertaa vain yksöisaksel. Kahden hyppyn hyppysarja. Kolmoissalkko, hienoinen ulostulovirhe. Mikäli hyppy ei siis liuu puhtaasti taakse ulos kaarelle yhdelle jalalle, nuo alastulovirheet rokottavat laatupisteitä. Sen sijaan tässä erittäin hyvälaatuinen lentävä yhdistelmäpiruetti, lentävällä lähdöllä tehty yhdistelmäpiruetti, taso 4. Loistava kolmoisluts. Hieno rauhoittuminen tuohon väliosaan. Tärkeä onnistuminen. Ohjelman puolen välin jälkeen tehdyt hyppyelementit saavuttavat tuon 10% lisäpisteen.
Ja nyt myös onnistuu kolmoisflip. Kuulkaa, Oona Uunasvuori luistelee tässä nyt elämänsä vapaa-ohjelmaa. Ja kolmoisritti. Valmentaja Alisandre Laidalla on ikään kuin itse luistelemassa mukana, jos sinne näkisitte, mikä valtavan upea koreograafisen liikesarjan avaava elementti. Melkein spagaatissa tehty vaaka eteen uloskaarella. Erittäin vaikea liike on myös tuo taakse uloskaarella tehty ristinosturi ja sieltä vielä vauhdissa jarrutusliiri. No nyt sietääkin jo hymyillä täällä askelsarjassa. Oi oi! Hienoinen horjahdus nyt keskittyneesti vielä loppuun. Vaikea variaatio vielä tuolla vaaka-asennossa kaaren vaihdolla ja jälleen kerran ollaan hyvin lähellä musiikin loppua. Hienoa Oona Uunasvuori. Niin usein olemme nähneet hänen epäonnistuvan, varsinkin tässä vapaa-ohjelmassa. Ja nyt hän kyllä luistelee itselleen lähes täydellisen ohjelman. Lähettää terveisiä valmentajalleen Reunalle. Alisa Drey, Oona Uunasvuori ovat tehneet upeaa työtä. Oona Uunasvuori. Mä olen jotenkin ihan liikuttunut. Mä olen sen takia liikuttunut, että tämä, niin kuin sanoit Sara, niin moneen kertaan me toivomme, että hän tekisi sen, mitä Minkä hän osaa. Niin. Ja tänään hän teki sen. Näissä Pirkkolan jäähallin olosuhteissa Helsingissä. Täällä on ihana, kun täällä on yleisö paikalla antamassa aplodeja juuri onnistuneelle esitykselle. Ihan mieletöntä nähdä kokenut Oona Uunasvuori, joka ei ole koskaan ollut mitaleilla naisten sarjassa. Lähellä on ollut. Toissa vuonna 4., viime vuonna 5. Nyt mahdollisuudet, kaikki mahdollisuudet nyt mitaliin on. Nyt olisi ne mahdollisuudet. On toki sanottava, että valitettavasti tässä kohtaa Euroopan mestaruusjäille voi sanoa hyvästi. Joo. Sen verran etumatka on kärjessä olevilla Nella Pelkosella ja Emmi Peltosella näiden statistiikkojen suhteen. Mutta kun nyt tätä SM-kisaa ja Suomen mestaruus kruunua himoitaan ja tietysti muitakin mitaleita ja hyviä palkintosijoja, niin ihan fantastista on nähdä onnistuminen. Jotenkin varsinkin kun tietää vielä, että Oona on niin kuin, Oona Uunasvuori on loistava tulkitsija. Tämä on aivan täydellinen valinta. Tänään tämä Turandot oli loistava. Se on ollut erittäin vaikea, nimittäin Turandot on niin vaativa, että se vaatii sen, että myös teknisesti onnistuu. Siihen on aika vaikea sen jälkeen eläytyä, kun jos teknisesti tulee niitä stipuleja. Niitä valitettavasti tällä kaudella on useaan otteeseen tapahtunut. Ja nythän ikään kuin vielä parani loppua kohden. Tuo keskivaiheen rauhaittuminen, niiauksinen, uuteen musiikkiin lähteminen. Nerokas pieni hengähdystauko ja siis kuka, tämä. Vaakaliuku. Niin. Yksi ehkä ensimmäisillä luistelukoulutunneilla, en ihan ensimmäisillä, mutta hyvin luisteluuran alkuvaiheessa ruvetaan harjoittelemaan vaakaliukua. Ja mä olen harvoin nähnyt noin hienoa vaakaliukua tehtävän. Se ei ole helppo ja se oli upeaa. Kärkeen menee Uunasvuori, se on ihan selvä juttu. Katsokaa, mitkä 117.03. Upea parannus tämän kauden ennätyspisteisiin. 170 ja kärkipaikka. Onnittelut tiimille. Hän paransi omia tämän kauden ennätyspisteitään yli 25 pisteellä, että onneksi olkoon. Täydellinen paikka. Täydellinen paikka on nyt myös siellä nähtävällä tulipunaiseen pukuun pukeutuneella Emmi Peltosella. 24-vuotias Emmi Peltonen on kokenut kisaa ja joutui jalkavammojen takia koko viime kauden jättämään ikään kuin välistä. Ei nähty myöskään Suomen mestaruuskilpailussa. Sitä edelliseltä vuodelta Emmi Peltosella on pronssi hallussaan näistä karkeloista. Nyt Emmi Peltonen omaan vapaa-ohjelmaansa ja mitalin nälkä sekä kruunun nälkä varmasti on kova.
Peltonen oli kolmas lyhytohjelman jälkeen kärjestä 5 pisteen päässä. Kolmos Lutz, alastulohaaste. Kolmos Ritti, myös siinä tuo taakse ulkokaari, puhdas alastulokaari jää tekemättä. Ohjelman toinen kolmos Lutz, ja se tulee olla joko sarjassa tai yhdistelmässä, näin myös tapahtuu. Siihen perään kaksois Aksel. Kolmos Tulppi. Kauniin väliosan jälkeen kolmois Ritti, ja nuo alastulohaasteet nyt jatkuvat valitettavasti. Siihen perään kaksois Tulppi. Ai ai, siinä lipsahtaa kolmois Salkovin lähtö, eli siitä ei tule yhtään mitään. Kaksois Aksel, jonka perään oli varmasti tarkoitus tehdä jotain. Se ehkä tulkitaan, saatettaisiin tulkita yksilössä ritiksi, mutta ei. Sitten fantastisesti koreografioitu Askan sarja. Dramaattinen on tämä loppu, ja vähän oli kyllä dramaattinen tunnelma tämän ohjelman aikana, valitettavasti. Jotenkin hermostuneen oloinen oli Emmi Peltonen tässä kohtaa. Suomen mestaruus tietysti kiinnostaa, kruunu kiinnostaa ilman muuta. Sitähän lähtee hakemaan, mutta siinä mielessä voi olla kyllä jo varmoin mielin, sillä hän tulee näillä näkymin olemaan toinen Suomen edustajista Euroopan mestaruuskisoissa. Tämä valinta tapahtuu siis niin, että kahden parhaan kilpailun yhteenlaskettu pistemäärä sijoittaa luistelijat rankingiin, ja kaksi kärjessä olevaa lähtee Euroopan mestaruuskisoihin. Kärjessä on tällä hetkellä Nella Pelkonen, noin 18 pistettä Emmi Peltosen edellä, jonka takana Janna Jyrkinen valitettavasti ei ole täällä. Näissä kisoissa hän loukkaantui juuri ennen Suomen mestaruuskisoja, eli ei pääse puolustamaan hienoa 7. sijaa viime vuodelta.
Olivia Lisko sitten seuraavana, mutta hänellä on matkaa jo niin paljon, että valitettavasti hän ei EM-kisoihin pääse. Kyllä, kyllä. Mutta luistelee täällä vielä viimeisenä, koska hän voi teille lyhytohjelman. Tämä on tosi jännä Suomen mestaruuskisa, mutta harmillinen oli tämä kokonaisuus siinä mielessä, että Emmi Peltonen on loistava luistelija ja loistava tulkitsija, mutta tänään oli jotenkin hermostunut. Hermostuneisuus oli aistittavissa ja se heijastuu jopa sellaisiin hänelle varmoihin elementteihin, kuten piruetteihin tai tuohon uskomattoman hienoon askelsarjaan. Se on niin hienosti tehty. Ja koko ohjelma on upea, mutta kuten sanottu, tuo hermostuneisuus ehkä tänään ei antanut Emmin tuoda itseltään edes tuota esiintymistä ihan siinä parhaimmassa timantissaan. Keskustelin eilen kilpailijoiden kanssa lyhytohjelman jälkeen ja varsinkin Emmin kohdalla hän sanoi, että kun kerrankin nyt hänellä kun on ollut noita loukkaantumisongelmia ja nyt on ollut niin hyvä kausi, hän on päässyt harjoittelemaan aivan täysipainoisesti. Hänellä on niin suuri halu näyttää ja me kaikki tiedämme sen, mutta silloin välillä sitten kun se halu tulee siihen tekemiseen ehkä liian suurena energiana, niin sitten käy, tämä on herkkä laji, hyppien ajotukset, ollaan, siellä on jo niin suuri energia pohjalla, että se on pienestä kiinni. Ja juuri se semmoinen pieni hieno säätö tänään näkyy. No rinnalla pitkäaikainen valmentaja Sirkka Kaipio. Emmi Peltonen oli siis nyt johdossa oleva Oona Oonasvuota perässä reilut kolme pistettä. Näin valitettavasti nuo virheet näkyvät 102-58 vapaa-ohjelmasta. Ja lopputulema 159-44. Emmi Peltonen jää Oona Oonasvuoren taakse tässä Suomen mestaruuskisassa, kun jäljellä on vielä kaksi naista. Seuraavana luistelee Nella Pelkonen. Nella Pelkonen, Suomen tämän hetken tilastollisesti ykkösnainen, tämän vuoden komeetta. Finlandia Trophyssa voitti vapaa-ohjelman kovatasoisessa kisassa ja sijoittui neljänneksi ja oli upeasti kuudes Grand Prix-sarjan osakilpailussa Espoossa. 18-vuotias on Pelkonen, tulee Tampereelta. Valmentajana on Susanna Haarala ja nyt neliminuuttinen vapaa-ohjelma lyhytohjelman kakkoselta. Kärjessä olevan Olivia Liskon ero on 2 pistettä suurin piirtein. Eli näinkö sen upea koreografia tähän Tunna Dans Le Vidan? Tänäänkin tuo hyppyyhdistelmä, joka lyhytohjelmassa jo nähtiin, kolmoistulppi, kaksoistulppi helpottuu hiukan tuon toisen hypyn osalta. Kolmoisritti jää kaksoisritiksi. No ja sitten upea kolmoislutz yhdistettynä kaksoisakselin kahden hypyn sarja. Upea siirtymä, yhdistävät askeleet laadukkaaseen kolmoisflippiin. Vaivaton on Nella Pelkosen hyppytekniikka, että ikään kuin välipalana hän haukkasi tuohon tuon upean kolmoissalkkovin. Ja onnistumiset jatkuvat. Edelleen loistava siirtymä kolmoislutsi kaksoistulppi yhdistelmään. Tarkkaa työtä lentävässä vaakapiruetissa. Kaikki
vaikeimman nelostason vaadittavat variaatiot täyttyvät. Kaksoisaksella tämän ohjelman ehdoton jalokivi on tuo pysähtymätön liike, jonka Elina Ikonen on tähän luonut. Ja sitten tämä nimikkoliike koreografisen liikesarjaan. Upea Ina Bauer, jossa ylävartalon liikkeet elävät musiikin mukaan. Laadullisesti fantastista luistelua, niin kuin nuo vihreät täplät tuosta tulospalkissa kertovat, eli plussan puolella lähes kaikki ohjelman 12 elementtiä. Erinomainen on Nella Pelkonen. Kyllä oli kova lataus Nella Pelkosella, siis aivan käsin kosketeltava lataus. Hän on todella kova tahtoinen nuori urheilija ja teki upeaa työtä tässä vapaa-ajassa. Ikään kuin tuossa alussa oli jo pienoinen ajatus siitä, että hermot pettävät, mutta ei. Hän ikään kuin puri hammasta ja näytti, että täältä tullaan ja kruunun kuvat silmissä tsemppasi loppuun. 18-vuotias, eli siis varsin nuori on Nella Pelkonen ja ei niin valtaisan kokenut vielä aikuisten sarjassa. Hän on toista kautta aikuisten Suomen mestaruuskisoissa. Viime vuonna tuli hopeaa ja tänä vuonna nyt sitten tämä, kuten jo ennen luistelua mainittu, pienimuotoinen sensaatio Finlandia Trophy-kilpailussa, Challenge Series-sarjan kilpailussa, missä hän todella pesi koko sakin. Niin kuin myös Grand Prix-sarjan osakilpailussa, hän teki todella kovaa työtä vapaa-ohjelmassa. Kyllä. Ja nyt tänään täällä hän osoitti sen, että mitkä kilpailuhermot on Nella Pelkosella. Hän on todellinen kilpailija. On todella. Ja sitten hän syttyy siitä selvästi, että vähän oli jossain pientä miinusta tuossa, pientä hiekkaa luistimen alla tuossa yhdessä kohdassa, mutta siitä päästiin eteenpäin just sillä, minähän näytän. Ja se on juuri sitä, mitä suomalainen urheilu ja taitoluistelu tarvitsee. En sano, etteikö sitä olisi tätä ennen jo ollut, mutta kyllä jotenkin semmoinen ihana tuulahdus on Nella Pelkosessa tuon sisun muodossa. Ja sanoisin nuorille urheilijoille ja luistelijoille, että nauttikaa kilpailusta. Se on se tilanne, jota varten harjoitellaan. Yleisö on aina esiintyjän puolella. Juuri näin. Voi kun kaikki muistaisivat sen. Yleisö tulee katsomaan ja haluaa, että juuri sinä onnistut. Myöskin tuomarit kuuluvat juuri tähän sakkiin. Näin. Tuomarit ovat osa yleisöä, pikkasen enemmän valtaa. Mutta me haluamme, kaikki haluamme, että jokainen onnistuu ja voi kun sen voisi kääntää voimaksi. Pelkonen on edellä 6 pistettä lyhytohjelman jälkeen tällä hetkellä johdossa olevaa onnistunutta Oona Oonasvuorta. Siinä Susanna Harla vierellä varsin tuore valmennussuhde on tämä. Ja nyt sitten katsotaan, millaiset pisteet sieltä tärähtää tauluun. 120-29. Ne ovat liki tämän kauden ennätyspisteet. Ja kyllä nämä menevät itse asiassa tämän kauden yhteispisteet, kyllä, menevät ennätyksen puolelle. Ja näinhän ohittaa Oona Oonasvuoren noin 9 pisteellä ja kiilaa itsensä tilastollisesti ykkösluistelijana ykköspaikalle. Ja nämä kyyneleet ovat siis onnenkyyneleitä. Tuo on se hetki, kun latautuminen purkautuu. No sitten, nyt jäällä on eilisen lyhytohjelman jälkeen jopa hiukan yllätyksellisesti ykköspaikkaa pitävä upea 17-vuotias nuori urheilija. Hän luisteli eilen estottomasti iloisesti ja otti tuon lyhytohjelman voiton. Ja lähtee nyt sitten tämän kilpailun viimeisenä naisena antamaan oman taidon näytteensä tähän naisten kilpailuun. Suomen mestaruudet ratkeavat nyt. Olivia Lisko, Espoon jäätaiturit. Erittäin mielenkiintoisesta lähdöstä
tulee tuo kolmoistulppi ja siihen perään kaksoisaksel. Näin syntyy kahden hypyn hyppysarja. Kolmoisluts, kaksoistulppi. Hyvälaatuiset elementit jatkuvat. Kolmoisritti. Jää ehkä aavistuksen matalaksi, mutta hyvin hän sen sieltä ottaa ulos taakse ulkokaarelle niin kuin kuuluukin. Siinä nyt sitten aavistuksen helpotusta tuohon ensimmäiseen hyppyyn. Se piti olla kolmoistulppi. Se oli kaksois. Ja sitten Euleria kolmoissalkku. Nyt tulee piikin kanssa ongelma, tai oikeastaan ajoituksen kanssa on ongelma. Siitä piti tulla kolmoisflip. Ei tule. Kolmoissalkko sitten puolestaan syntyy pienellä käsikosketuksella jäähän. Siinä peräkkäin kaksi taivutuspiruettiin vaadittavaa vaikeustasoa, mikäli mielii korkeille vaikeustekijöille. Ensin tuo kiihdytys taivutusasennossa ja sitten tuo, jota puhelimeksi usein kutsutaan. Eli luistin korvan vieressä, kuten puhelin. Erinomainen kaksoisaksel. Lisko, hymy ei hyydy tämän 17-vuotiaan sisupussin kasvoilta. Varmasti todella kova paikka lähteä aivan viimeisenä naisten kilpailussa tähän neliminuuttiseen ykköspaikalta. Lyhyt ohjelman jälkeen valtavat paineet. Ja hän kyllä suoriutui ihan mallikkaasti. Olivia Lisko ei myöskään ole koskaan ollut naisten kisassa palkintopallilla. Hän on ollut viides, viime vuonna neljäs. Ja nyt sitten taistelu on aika kova, nimittäin johdossa Annella Pelkonen, joka sanoisin, että pitänee tuon ykköspaikkansa ja ottaa kruunun tänä vuonna. On Aunosvuori upealla komettamaisella vapaa-ohjelmalla, komettamaisella nousulla vapaa-ohjelmassa tällä hetkellä sijalla kaksi. Ja Aunosvuoren ja jäällä olleen Olivia Liskon välillä on noin 8,5 pistettä. On jännä nähdä nyt sitten, että pitääkö tuo etumatka. Joo, että miten mitalit vielä Pelkosen selän takana jaetaan? Juuri näin. Emmi Peltonen tällä hetkellä kolmannella siellä pisteen 159.44. Nyt on todella jännä nähdä, mihin kohtaan Olivia Lisko sitten sijoittuu. Ja hän viime kaudella jäi juuri nippanappa mitaleilta. Oli neljäs naisten Suomen mestaruuskilpailussa, joten mitalin nälkää hänellä varmasti on. Mutta sanoi lyhyt ohjelman jälkeen, että hän lähtee nyt vain nauttimaan tähän vapaa-ohjelmaan. Hänelle on niin sanotusti mitään menetettävää ja jotenkin tuo ilo
on niin käsin kosketeltava aina kyllä, tuossa Olivia-liskon luistossa. Niin ilon lisäksi sanoisin myös, että tuo sisu on käsin kyllä kosketeltavissa. Siis hän on todella sitkeä ja sisukas urheilija. Ja jollain lailla sitkeys näkyy tämän ohjelman loistavassa koreografiassa. Jälleen kerran nostamme Sari Hakolan, joka on siis entinen huippuluistelija Suomea edustanut maailmalla ja edustaa nykyään teknisenä tuomarina kansainvälisissä kilpailuissa ja arvokilpailuissa. Ja tekee näitä koreografioita noin niin kuin lainausmerkeissä harrastuksekseen. Joo. Ja on minusta kyllä yksi tämän vuoden lahjakkaimmista koreografeista. On ollut jo pitkään itse asiassa. Tämä on aivan loistava, koska tässä on yksi liike, joka alkaa alusta ja päättyy viimeiseen asentoon. Ja siitä siinä tässä ei ole pitäisi taukoja olla kyse. Juuri niin. Tässä ei ole niin kuin, se on kokonainen yksi punainen lanka alusta loppuun. Ja aivan oiva on tämä koreografia Olivia Liskolle. Ja nyt mä ennustaisin niin, että mitali tulee, mutta onko se hopeaa vai bronssia? No nyt se nähdään. Se on 110.11, ovat vapaa-ohjelmapisteet. Siellä jo hierotaan käsiä yhteen kolmassia, siis vapaa-ohjelmassa. No niin, mitali on hopeinen. Ja siellä valmentajansa Virpi Hortana myös tuulettaa suojattinsa kanssa. Hienoa työtä ovat tehneet Espoossa tämä tiimi. Onnittelut Olivia Liskolle, Suomen mestaruushopeaa. Kulta lähtee Tampereelle. Nella Pelkonen otti oman paikkansa. Vähän ennakkosuosikkina lähti tähän kisaan ilman muuta. Hän on kuitenkin tällä kaudella takonut menemään loistavia pisteitä ja loistavia esityksiä. Ja lähtee edustamaan Suomea Euroopan mestaruusjäille. Olivia Lisko ottaa hopeaa ja Oona Oonasvuori siis pronssia. Emmi Peltonen neljäs. Tässä tulosluettelo. Naisten Suomen mestaruudet on ratkaistu ja nyt sitten jäljelle jää enää se kuuluisa mitalien jako ja se kruunaus kirjaimellisesti. Onnittelut mitalisteille. Nella Pelkonen, onnittelut Suomen mestaruudesta. Viime vuoden hopea kirkastui nyt kullaksi. Kuvaile vähän tunnelmia. On ihan sanoin kuvailemattoman ihanat tunnelmat tällä hetkellä. Kyllä tämä oli tavoitteena ja ihan siis uskomaton fiilis, että tämä nyt tuli toteen. Sulla on tullut upeita onnistumisia tällä kaudella. Minkälainen tämä tämän päivän vapaa-ohjelma oli? No en mä ihan hirveän tyytyväinen ole. Ehkä kuulostaa vähän tyhmältä, mutta sinne jäi vähän semmoisia tyhmiä virheitä vielä. Että ei todellakaan ollut mun kauden niin kuin paras esitys. Mutta se on kiva, että tästä saa vielä sitten ensi kisossa parannettua. Nyt voit sitten hyvillä mielin kääntää katseet kohti EM-kisoja, jotka on muutaman viikon päästä Liettuassa. Niin millä mielin lähdet sinne? Tosi odottavaisilla fiiliksillä lähden. Mitä nyt sitten seuraavien viikkojen suunnitelmissa on? Kovaa treeniä. Hyvä, kiitos paljon ja onnittelut. Kiitos. Jääkuningattaren kruunun sai ensimmäistä kertaa Nella Pelkonen ja myös miesten sarjassa saatiin uusi Suomen mestari Makar Suntsev, selostajat Mika Saarelainen ja Sara Honkavaara. Mitä jäi viikonlopusta mieleen? No kuten sanoit, ehdottomasti nyt uudet Suomen mestarit naisten ja miesten sarjassa. Upea tsemppi, venyminen Makar Suntsevilta ja sitten Nella Pelkonen, joka osoitti ihan mieletöntä kilpailusisua ja kilpailuhermoja. Huikea tekninen taso ensinnäkin naisten kilpailussa. Ja sitten Olivia Lisko, ihana uusi nuori 17-vuotias hopeamitalisti. Ja lisäksi vielä Oona Oonasvuori. Uusia mitalisteja ja onnistumisia. Ja tietysti kokonaisuudessaan kilpailusta Julia Turkkila, Matias Wärsluis, Juka Orihara, Juho Pirinen. Mikä taso jäätanssissa. Että oikein niin kuin käsiä hieroin kohti Euroopan mestaruuskilpailuja. Niihin on enää 4 viikkoa. Taitoluisteluliiton liittohallitus nimeää edustajat viimeistään huomenna. Mika, onko selvää, ketkä sinne lähtevät? Kyllä siis ennakolta on määritelty ne kriteerit, 2 parhaan kisan yhteenlasketut pisteet. Ja kyllä sinne nyt lähtee Makar Suntsev miehissä ja Emmi Peltonen ja Nella Pelkonen naisissa, jotka olivat kärjessä jo ennenkin tätä kilpailua, mutta että niiden tilastojen mukaan niin ihan mennään. Että, ja sitten tietysti meidän jäätanssijat ja pariluistelijat. Meillä tulee olemaan fantastinen joukkue ja mahdollisuudet on oikeastaan melkein mihin vaan. Mä sanoisin, että jäätanssissa voidaan odottaa jopa aikamoista yllätystä EM-kisoissa. Mä ennustan 2 paria kympin sakkiin, toinen mitalille. Ja pariluistelijat saattavat myöskin yllättää. Et meillä on kaikki mahdollisuudet tehdä kaikkien aikojen Euroopan mestaruustulos. Eli suomalaisten vire näyttää aikamoisen hyvältä. No ehdottomasti. Mä sanoisin vielä myös, että jotenkin Nella Pelkosesta tänään löytynyt kilpailuvire ja kilpailutsemppi. Että jos nyt Mika sanoo tuossa jäätanssin ja pariluistelun, niin mä kyllä sanon, että myös musta hevonen varmasti löytyy naisten puolelta. Ja sitten ihanaa, Makar Suntsev, loistava esiintyjä ja toivotan hänelle myös niin kuin semmoista kokonaisonnistumista teknisesti.
No niin, eli EM-kisoja odotellessa niitä voi seurata Ylen kanavilla 10. tammikuuta alkaen. On aika valita vuoden 2023 sykähdyttävin urheiluhetki. Tässä ehdokkaat tapahtumajärjestyksessä. Nette Kiviranta ottaa ensimmäisessä suurpuettelun arvokisassaan kelkkalaskijoiden luokan MM-bronssia Espanjassa. Hän on vähintään MM-bronssilla tässä kilpailussa. Julia Turkkila ja Matias Värslyys tuovat 28 vuoden tauon jälkeen Suomeen jäätanssin EM-bronssin haltioituneen kotiyleisön edessä Espoossa. Joka ikinen ihminen osoittaa seisaallaan Stand Innovations Suomen parille tämän taideteoksen jälkeen. Suomen liput liehuvat, olemme nähneet jotain aivan uskomattoman upeaa. Lauri Markkanen pelaa ensimmäisenä suomalaisena NBA:n tähdistöottelussa, vieläpä avausviisikossa, kotiareenallaan Salt Lake Cityssä. Nämä kuvat painakaa ne mieliin, ne talletakaa ne kovalevylle. Arvokisojen ensikertalainen Niko Anttola ankkuroi Suomen miehet hiihtoviestin MM-mitalille 14 vuoden tauon jälkeen Planitsassa. Niko Anttola tekee tempun 20-vuotiaana. Anttola ja muut kirjoittavat nimeään historian kirjoihin. Ja tuleeko nyt feikistä tupla? Tulee. Se on Japanilla. Ja hienosti. Ja tuleeko 16? Ei, se on 12 vaihtokrapilla. Ja hei. todella rauhallinen lasku Jon Salliselta. Jon Sallinen laskee freeskiin Halfpipe MM-finaalin kärkeen ja ottaa lopulta MM-hopeaa Georgiassa. Daniel Håkan iskee huuhkajahistorian nopeimman hattutempun ja 11-vuotias Aare Ylirinne huudattaa kuulutuksillaan täyttä Olympiastadionin katsomoa 6-0 päättyneessä EM-karsintaottelussa San Marinoa vastaan. Knalli päähän! Koko Olympiastadion seisoo! Vilma Murto tuo Suomelle ensimmäisen yleisurheilun MM-mitalin 8 vuoteen voittamalla seiväsypyn pronssin Budapestissa. Murto ilmoihin ja tulee alas! Yes! Ja tarvitsee Budapestin sisällä! Loistavaa! 4.80! Kalle Rovanperä ja Jonne Halttunen varmistavat toisen peräkkäisen rallin maailmanmestaruuden jo ennen kauden päätöstä Keski-Euroopan rallissa. Jo elokuussa ensimmäisenä suomalaisena judon masters-kilpailun voittanut Martti Puumalainen tuo Suomelle lajin ensimmäisen arvokisamitalin 30 vuoteen ottaessaan EM-kultaa. Ei kovin moni tähän uskonut tähänkään taas. Voiko Suomi voittaa hallitsevan maailmanmestarin? Suomi yltää Tenniksen Davis Cupissa välieriin kaatamalla hallitsevan mestarin Kanadan sinivalkoisen yleisön kannustaessa Malagassa. Äänestä suosikkiasi urheilugaalan nettisivuilla. Sykähdyttävin urheiluhetki valitaan suorassa TV-lähetyksessä 11. tammikuuta.